pitäisi varmaan siivota täällä. Viime kerrasta on ainakin vuosi. Ja kuka muka saa meidät siivoamaan? Sinäkö? Okei, heitetään tähän väliin jokin irtolause. Virtaa vitamiineista. Au! Kuuma! Sattuu! Koppi! Jos saan tämän tuomionaattorin silmän kuntoon, meillä on kaikkien aikojen viihdelaite. Sillä voi pelata pelejä, katsoa elokuvia, kirjata voita. Digiboksien ehdoton ykkönen! Kuulostaa hyvältä. Voita. Ja mistä tämä tuli? Muisti pätkii pahasti. Ahdistaa. Ja mistä tämä tuli? Crash, tarvitsen pari osaa, jotta saan tämän toimimaan. Tässä on lista. Hae ensin kapasitroni kotoani. Oletko kyllästynyt nurkkiin kertyviin laitteisiin ja härveleihin? Tähän on oltava jokin ratkaisu. Ja nyt on... Hyvät naiset ja herrasmöykyt, saanko esitellä Envy? Käytä tiedostoja, juttele ällöjen kavereidesi kanssa, katsele elokuvia ja kokkaa! Puisevaa! Ja kyseessähän ei tosiaan ole ilkeä juoni. Mitä mieltä olette, yleisö? Oletko tyhjä tasku? Eivätkö tapasi miellytä muita? Hanki siinä tapauksessa Envy. Upeaa. Nyt minulla on aikaa harrastuksilleni, kuten haukan hoitoon ja erilaisten juustojen keräilyyn. Kiitos, Envy. Tästä ei elämä voi parantua. Eikä siinä vielä kaikki te maan matoset. En keksi mitään lisättävää. Kuinka paljon luulette tämän tekniikan 8. ihmeen kustantavan? Antaa tulla arvauksia, väki. 1 100 taaleria. 24 juuri toiseen kolikkoina. Suokaa anteeksi, minulla taitaa olla viallinen kortti. Aot sillä, siinä ei lue mitään. Voin ilokseni kertoa, että tämä harvinaisen upea laite toimitetaan kaikille Vamppasaaren asukkaille täysin ilmaiseksi. Legendaarisen Kielen päällä sähkölusikan ja Tolstoilta toisenkin kerran kirjan tekijöiltä. Nopeille vastaajille purkitettua niskakarvaa. Niskakarva, karvan verran parempi. Tuijota välkkyviä valoja. Tuijota ja uneksi. Tuijota ja uneksi. Hanki NV jo tänään. Saatavilla pian kaikkialla paitsi Lohjalla. Tajuttoman siistiä. Lähetän Crunchille tekstiviestin. Sain uuden tekstarin. Googlelta. Vastailen. Ei taida pitää sinusta, Crash. En nyt ymmärrä. Koko laitteen aiheuttamaa hälyä. Outsi! Sain yli 400 tekstiviestiä minuutissa piispakunnan hiippailijalta! Onaden! Mitä piti sanoa? Muistiinpas! Listikää pussimäyrät väkivallalla ja sen sellaisella! Vauhtia kaikki! Meillä on seuraa! Ei ehdi! Katsele napinoita! Katso nyt tuota! Ha! Suoraan omaan suuhun! Taidamme olla ainoat jäljellä, Crash. Mitä teette täällä? Häipykää piilostani! En ole edustuskunnossa! En ole edes laittanut tädyä kainaloon! Enjin, mitä sinä täällä teet? Kun tohtori Cortex karkasi, hän jätti minut tänne! Mutta minulla on älyä ja haaveita! En jää jalkoihin! Olen seurannut sinua ja herkullista siskoasi! Herkullista? Hertasta! Tarkoitin Hertasta! Pidä syönäinen! Tarkalle bändikuutta ja kerää tietoja! Ei, hyvää päivää sentään! Ja kun Cortex voittaa, saan palkinnon! Enemmän lahjoja kuin Anttilan vastimyytikuvastossa! Ja minusta tulee Vamppasaaren kuningas! Ihan kuin käärmeisestä!
pihalla kuin lumiukko. Hutkaisi häntä vähän. Ei päähän! Tarvitse sitä ajattelun! Vartijat! Tapaamme näköjään taas, Engine. Hei, seis! Jätäkää minut rauhaan! Olen liian kaunis lyötäväksi! Olen seurannut ja tutkinut tätä kokonaisen vuoden ympäri yksin vain nämä typerät rotat seurannani! Kiitti vaan, pomo! Hilja siinä! Hän saat rautaisen korvat tilikan! Sanon tämän vain kerran, Engine. Häivys saareltamme. Tavoittelemanne henkilö ei ole juuri nyt paikalla. Koitan jättää viestin äänimerkin jälkeen. Piip! Mennään! Piti ainakin yrittää. Vilkaistaan, mitä Crunch ja Coco tekevät. Leikkivät varmaan vieläkin kypärillään. Tämä on supersiistiä! Saan ajantasalla olevia säätiedotuksia! Nyt on kuuma! Ja minä puolestani seuraan virtahepojen hoitoa käsittelevää konferenssia. Kuuluuko niiden tehdä noin? Varmaan lisäominaisuus. Älä huoli. Tuntuu hassulta, mutta huonolla tavalla. Viikatkaa pyykiin! Koko, olet taas kunnossa. Envy täytti sinut pahalla mojolla. Tunsin, kuinka veljeni voimat alkoivat vaikuttaa sinuun. Mutta se oli siisti. Oletko varma, että se oli pahaksi? Täysin. Sinulle kasvoi melkein sarvet. Voi nähnä. Nyt riepo. Kaikkien aikojen kivoin laite on paha. Crunch on yhä Envyn vallassa. Täytyy selvittää, minne hän on matkalla. Homma hoidossa! Käytän silmän ja hakkeroin itseni kelmien verkkoon. Odottakaa hetki. Tämä saattaa liittyä asiaan. Cortexin blogissa on uusi video. Onko Cortexilla blogi? Joo. Siisteillä tyypeillä on sellainen. Tai siis oli 2 vuotta sitten. Niinkö? En tiennytkään. Olipa ylläri. Katsos tätä. Hyök! Visuaarissa lillui salatin lehti. Kuka syö voileipää käydessään vessassa? Oikeasti! No, joka tapauksessa alkolliset, seison edessänne uutena konnana! Kiihaa! Olen sopinut riitani vanhan ystäväni kanssa. Tervetuloa, Nitrous Brio! Kyllä, se olen minä, Embryo. Kuulostaa muuten ihan ensiolta. Muistatte varmaan, että minä keksin Evolvo-säteen. Änkö? Luulin, että Cortex keksi sen. Tietysti minä. Minä keksin Evolvo-säteen ja kaikki ne mutageneettiset keksinnöt, joita Cortex Liero käyttää yhä. Minä olin ensimmäisessä pelissä! Ihanat mutageenit. Kauniita. On suuri ilo olla täällä taas. Niinpä. Vanhan hyvän ajan pahan teosta onkin jo pieni ikuisuus. Pahan teosta pääsemmekin itse asiaan. Saanko esitellä Envyn? Aivan hillittömän upea. Haluan ainakin 4 itselleni. Mikä parasta, sen avulla voin luoda kaikkien aikojen vahvimpia mutantteja, jotka tottelevat kaikkia käskyjäni. Katsokaa. Eikö olekin hulppea? Katsokaa tätä! Cortex, mitä tämä tarkoittaa? Päästä minut heti vapaaksi! Minä johdin tätä sakkia! Ja johdan vastakin! Juuri noin, Cortex jyrää! Lisää habaa! Urammavaa! Paperi voittaa kiven, mutta kivi on kovempaa! Siinä ei ole järkeä! Tuhoan sinut tästä hyvästä, Cortex! Minä kostan! Voi pojat! Onpa pahvista dialogia kaverilla! Tiedän! Kirjoitin tuon replan! Älä ota tätä henkilökohtaisesti! Tarvitsen Envy-laitteelle pahan mojon lähteen!
eli sinut. Embryo, tehtäväsi on pitää pussimäärät kiireisinä. Käytä salaista suunnitelmaa. Niin salaista, että sitä ei vielä edes ole. Mutta miten me saamme nämä laitteet mutanttien päähän? Se on helppoa. Me annamme ne niille. Tervetuloa pahuuden peruskouluun, tytöt, pojat ja muut ilkiöt. Täällä opitte kaikki pahuuden perustekniikat, jotka pitävät yhteiskuntaa pystyssä. Hullua tiedettä, matematiikkaa, liikuntaa ja vesileikkejä. Yhteiskuntaopin tunnilla opitaan sosiaalisia taitoja. Hei, meillä on uusi oppilas. Toivotetaanpa hänet tervetulleeksi. Hienoa, uuden oppilaan itsetunto on murskattu. Muistakaa vielä nauraa. Haluaisitko sinä oppilaaksi hienoon kouluumme? Ei onnistu. Luokkamme ovat jo täysiä ja sitä paitsi vihaamme kaikkia. Crash! Mitä teet täällä? Häivy! Vihaan sinua! Pilasit elämäni perinpohjin! Tjoo! Mitä uutta? Että mitäkö uutta? Mitäkö uutta? Minut laitettiin peruskouluun! Olin Makami Armatin tyttökoulun valtiatar! Ja nyt vietän aikaani kaikenlaisten nyynien seurassa. Ja se on sinun syytäsi! Joo. Me tarvitsemme apuasi. Täh? Setäsi keksi keinon lumota mutantteja pahan mojon avulla. Ja hän nappasi Crunchin. Meidän on pelastettava hänet jotenkin. Ja tarvitsette apuani. Voi kun söpöä. Kertokaa sitten kuinka kävi. Moi moi! Ole kiltti. Teemme mitä vain. Siis ihan... mitä vain? Joo. Pussatkaa. Mitä? Niin. Pussatkaa. Ja heti. Se huvittaa minua. Luuserit. Okei. Minun on tehtävä esitelmä koulua varten ja te kyyhkyläiset saatte auttaa minua. Tervehdys, keksimäni alamaiset. Edessänne avautuu kaikki koko loistokas historia. Ajan mittaan sankarit, jotka minä keksin. Minä, ei Cortex. Lukekaa kirjasta, minä kirjoitin senkin. Bandicootien kaltaiset laiskurit jättävät nämä upeat lelut vain lojumaan. Nyt, tohtori Cortex, se valepukki, käskee kiirehtiä. Minun on rakennettava avaruuspolla ja Envy-laitteita. Niinpä olenkin keksinyt kierrätyksen. Muistakaa Embryon patentoitu iskulause. Kierrätä, korjaa, kosta. Minä keksin vieterilelut. Älkää leikikö niillä, ne ovat minun. Edessänne on loputon kasa tuhottuja unelmia. Minun unelmiani. Mutta tohtori Cortex on käskenyt minua rakentamaan romusta pahuuden monumentin. Tuhoamme maailman kierrättämällä. Ja se on kaikki minun ansiotani. Hei, tappitaulu. Minä en keksinyt tätä. Se ei ole paha. Miten se on joutunut kasaan? Juuri niin, houkat. Kierrätyksen ansiosta voin rakentaa loputtomasti uusia Envy-laitteita. Minusta on pakko olla parempi kuva. Astu kierrätysohjelmaani, Crash! Astu turmioosi! Hienoa! Näytän tosi kovalta!
Crash! Pysy kaukana! En hallitse tekojani! Ota se kypärä pois päästäsi! Ette ymmärrä! Niin, upeaa! Apinoita! Juuri noin! Hyökkää ystäväsi kimppuun! Höykytä häntä! Lyö häntä jättikädelläsi! Tottelen! Pakko syödä kuituja! Siis se on minun! Hyökkää senkin, muskelivasa! Hei, tuntupa hyvältä! Apinoita loppuu tykkänään! Kiitti, kave! Hei, olen jo kunnossa! Lopeta seis! Au, ihan oikeesti, olen kunnossa! Ai, nosta jaloilla, älä selällä! En uskonut, että tapaamme enää. Minä taas olin varma, että tapaamme. Varma kuin vatupassi. Miksei kukaan ymmärrä? Meillä on rajattomasti pahaa mojoa ND-laitteita varten. Pahaa mojoa? Mistä saatte sitä? Kakista ulos. Grants on Crashin kaveri ja katso, miten sille käy. Cortex ja minä olemme nyt vallassa. Peliäsi lankasi laitteemme lumoihin, laitteen jonka minä... Ka sinä keksit, kuultiin jo. Tule, Crash. Veljeni on näköjään sekaantunut tähän sotkuun. Mene sinä kotiin, Grants. Joo, aivoihin ja päähän sattuu. Menen makuulle. Ramaise vähän. Ja sinä alat laputtaa matkoihesi täältä. Tulehan, Crash. Mennään etsimään velipoika. Tämä ei pääty tähän. Minä keksin päätökset. Miksei minua oteta vakavasti? No, vastattiinhan sieltä. Eikä siihen mennytkään kuin pieni ikuisuus. Kiitos kysymästä. Hyvää. Mikäs pahan tappaisi? Mitenkäs mojo lähteemme jaksaa? Cortex, senkin halpahintainen petturi. Minä koskaan. Hienoa. Hänhän näyttää hyvältä. Mulla posketti kaikki. Aloin kyllästyä koko tyyppiin. Tuntui kuin olisimme naimisissa. Jos olisin harkinnut sellaista. Mojoni varastaminen on halpamaista. Jopa sinulta. Mutta miksi syötät minulle kakkua? No, ajattelin, että se vaan olisi ilkeä. Tämän käsittelyn jälkeen et enää koskaan halua kakkua. Mieti sitä, kauheaa. Senkin peto! Anteeksi, täytyy jututtaa alaisia hetken. Kuulolla, synkeilijät! Crash Bandicoot on matkalla tänne. Ei mitään pelleilyjä tällä kertaa. Etsikää ja tuhotkaa hänet. Oikeasti unohtakaa tolkuttoman hitaat surman loukut. Ai ai, tuo. Kuulostaa pahalta. Arvatkaas mitä? Uka kuomalla on nälkä! Etova! Minä kostan tämä vielä, Cortex! Joo, kosta vaan. Koetan nyt ensin päästä lypsypuuhista. Laita maitoa tulemaan. Kuulemiin! Viimein. Jos minulla olisi utareet, niihin sattuisi. Hyvä veli, mitä ne tekivät sinulle? Kirottu Cortex varasti vaimani! Pahamojoni on nimetty kuiviin ja laitettu NV-laitteisiin, joita hän lähetti ympäri maailmaa! Ympäri maailmaa? Tämä pikku liero oli kerrankin saanut hyvän idean. En vain tajunnut, että siihen liittyi lypsämistä. Niin, lypsämistä. No niin, naurakaa nyt ihan vapaasti ilkeälle naamiolle. Minä kostan tämän Cortexille. Ja te kaksi tumppia olette kostani välineet. Miksi auttaisimme sinua? Olet ääliö.
Äidin synttäreilläkin annoit lahjaksi sukkia. Millainen törpö antaa sukkia naamiolle, jolla ei ole jalkoja? Te autatte minua, koska kun saan voimani takaisin, autan teidät Korteksin tukikohtaan ja neuvon, miten envii tuhotaan. Hyvä on, autamme sinua. Kerro, mitä meidän pitää tehdä. Naamioni voodoo-luut on varastettu ja annettu saaren vastenmielisimmille mutanteille. Hankkikaa ne takaisin. Täytän voimiani ja autan teitä liikkumaan nopeasti paikasta toiseen. Ja ääliöt varmaan kävelitte joka paikkaan. Ja voisitteko pyyhkiä kakun pois naamaltani? Hei, Cortex. En voi uskoa, että te tattiaiset yritätte pilata taas suunnitelmani. Siis, aikuisten oikeesti, eikö teillä ole mitään tekemistä hankkikaa elämä? Peli on pelattu, Cortex. Jäljellä olette vain sinä ja Crash. Hyvä. Haluan selvittää tämän mies mutanttia vastaan. Pieksen Crashin omin käsin. Hui! Varo, Crash! Herra hyttysarjalainen hyökkää! Ei saa nauraa! Olen tosissani! Nyt kyllä lätty lätisee! No niin. Mukiloi hänet, Crash. Niin päästään kotiin. Unohdin varmaan mainita, että huijaan. Minulla on annos embryon mutaatiolientä tilanteen tasoittamista varten. Yök, maistuu nakkiröyhtäisyltä. Ja ehkä hieman... Tämä ei ole reilua! Ei ole! Onko joka puolelle! Minun vuoroni voit! On ollut jo vuosikausia! Oi oi, Crash! Hän taisi rikkoa jotain! Voi ei! Mitä minä tein? Missä housuni ovat? Valmiina, Crash! Taidamme pudota! Se olit sinä! En ehdi paneutua tähän nyt! Älyttävä friikki! En voi uskoa, että selvisimme. Crash, täällä näin. Hienoa työtä, velimies. Wow, me tosiaan jätämme paljon ilkeä romua joka puolelle. Emme silti aio siivota niitä. Tiedän kyllä, Koko.